Ilmarisen vakuutusjohtaja Tiina Nurmi. Miten koronakriisi on näkynyt yritysten vakuuttamisessa? Yrittäjän vaikeudet alkoi näkyä meille maaliskuussa työtulomuutoksien tekemisessä. Niiden määrä kaksinkertaistui. Samoin myös maaliskuussa alkoi näkyä päättyneiden vakuutusten pyytäminen. Niitä on tehty puolet enemmän maaliskuussa kuin edellisenä vuonna samaan aikaan. Eli selvästi näkyy, että yrityksissä tehdään muutoksia, mutta täytyy toivoa, että vakuuttamisessa tehdyt joustot ja valtion tarjottama tuki auttaa yrittäjiä jatkamaan. Entäs mitä yrittäjät ovat kysyneet asiakaspalvelusta? Eniten kysytään maksuajan pidentämisestä yrittäjän vaikeuksissa ja sitten näistä työtulomuutosten ja päättämisen vaikutuksista heidän sosiaaliturvaansa. Ja sitä tärkein asia, mitä me ollaan yritetty kertoakin, että muistakaa, että se työtulo ja se YEL-vakuutus on koko sosiaaliturvan perusta niin yrittäjäuran aikana kuin eläkkeelle siirryttäessäkin. Siihen vaikuttaa sairauspäivärahat, työttömyysturva ja vanhempainpäivärahatkin. Aivan. Miten Ilmarinen ja tietenkin samalla muut työeläkeala ovat voineet yrittäjien tilannetta helpottaa? No, tärkeä helpotus, mitä me ollaan haettu työeläkealana, on 3 kuukauden maksujousto. Eli maalis-kesäkuussa erääntyvät laskut voi maksaa 3 kuukautta myöhemmin. Ja vielä lopuksi, mikä on sinun viestisi yrittäjille tässä haastavassa tilanteessa? No, meidän tärkein viesti on se, että me ollaan täällä auttamassa teitä. Meidän kaikki etu, että te pääsette tämän koronakriisin yli ja me tehdään arvojemme mukaisesti täällä töitä teitä varten vastuullisesti. Kiitos, Tiina Nurmi. Kiitos.